vastaa mitään. Katsotaan mitä täällä Uudasjärven Neliötorni on sanonut. Ai jumakauta, tää on kuvattava läheltä. Tomppakin sanoi, että tuot tulee hunajaa, tulee ovista ja ikkunoista. Ei se ihan niin sanonut, mutta sanoi, että hunajaa tulee. Eli katsotaan siinä ihan reaaliajassa, että mitä tapahtuu, kun oot mennyt pesäs laittaa tänne Huhdasjärvelle erämaahan. Hunajaa tulee. Eli Huhdasjärven mehiläiset. Morjesta tytöt, mitäs teille kuuluu, kun on päivä mennyt? Sori, mä nyt tuun täältä vähän tälleen jälkijunassa. Mä oon yleensä täältä käärinyt nämä hunajat etuajassa jo vähän pois, mutta meillä oli toi Möksän kunnostusprojekti, niin siinä meni ihan aamupikkutunneille joka päivä. Hyvin käytetty kesäloma. Katsotaan mitä. Oi juma, on ainakin kitannut tiukkaa, kun tää iso kääntövarsi ei meinaa jaksaa nostaa. Täällä on tällainen, oi vitsi mikä näköisiä kennoja jumakauta. Aivan täydellistä. Maailman parasta hunajaa. Tää on niin hienon näköistä. Tekis mieli laulaa. Vitsi kun sun kitara on tuolla. Tompalo kitaramessissä. Tomppa on, ai jumakauta. Mä otin muusikon mukaan. Mä tiesin, että tulee niin paljon hunajaa, että jumaleissön. Ai vitsi minkä hyvän näköistä. Oi. Ja enkä mä voinut tietää minkälaisia nämä on. Mä vaan tiedän, että meidän mehiläiset on aika hyvässä kunnossa keskimäärin. Juli nyt välillä on laitellut jotain sellaisia mun jaokkeita. Käynyt vähän duudaamassa, mutta ai että näyttää hyvältä. Sieltä tulee oikein läskien läski. Kato Tomppa. Vähäks hienoa. Nice. Kaunista. Tomppa tietää miten suhtautuu mun kommentteihin. Se on ollut niin paljon messissä. Kyllä on kivaa tää mehiläisen hoito. Ai jumakauta. No siinä on ihan vähän peittämättä, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Tää on siitä poikakotiin. Täältä näin kyllä lähtee. Maailman parasta hunajaa. Ai vitsi mikä kenno. Ihan tätä erämaasta. Se on tänne 3 kennoa. On sosiaalinen puhdistin väitettä. Ei oo vielä. Pitää No niin, ottaa tuossa kuuseoksaa, olisi ihan sika hyvä. Tää on myös hyvä ollut tää. Koivuniemen herro. Tää sus piistaa illalla. Niin sitä mä vähän meinasi. Ei Juli kyllä oikeesti tolta näytä aamulla kun herää vierestä. Ja mä tunnen heti jos tuut vähänkin lähelle niin että mikä meininki. Annahan tänne. Ai sä alat kuttaa. Mä voin ottaa tästä ainakin tuoksuu Kuuseoksa hyvältä. Hunaja ja kuuseoksa sekoitu. Eikö se on vähän tällaisia niinku te ei tykkää ihan hirveästi kun niitä harjaa tässä. Ne oli ihan rauhassa tässä kun niitä nosteli tähän. Mut sit heti kun aletaan harjaileen niin Joo. On täällä, se menee. täällä on jäänyt kimuleet vähän tänne väliin. Kimuleita on jäänyt väliin. Vitsi mitä könttejä. Täältä Huhdasjärven erämaasta. Mä tiesin, että näihin mehiläisiin voi luottaa. Nää tekee paljon hunajaa. Täällä ei ole ihmisiä eikä täällä on vaan mehiläisen hoitajia. Hei, pitkikö kantaa nää sinne? Totta helvetti. Kato miten hienosti kuultaa. Oikein tollanen punertava. Ja aivan oranssi. täys. Täällä ei ole Aivan yhtään tyhjää reikää. Otan tilkit täysin Saatko ton kanssa? Thanks. Meitsi tykkää, että on kivaa tää raostelu. Ja meillähän on täällä melkein pohjukkeettomia kernoja seuraavassa leijerissä. Tää on tää langstruutti tarkoitettu mehiläisten sikiöintiosastoiksi. Ja sitten toi farrari on tarkoitettu hunajaosastoiksi. Mutta hyvin monet tarhaajat käyttää jompaa kumpaa, koska sit kun on monenlaisia erilaisia työkaluja, niin sit tarvii olla monenlaisia erilaisia varaosia. Eli me kaikki vanhan liiton tarhaajat, prosenttikerholaiset, niin me käytetään tällaisia Langstruut-kokoja. Ja sitten kaikki aloittelijat ja vanhat miehet, niin ne käyttää farraria. Eli ja se on ihan vaan sellainen käytännön sanelema juttu. Tää on ihan lämmintä tää hunaja, ei kukaan uskoisi, mutta tää on sellaista tuntuu lämpimää, ruumiin lämpöstä. Mä en ole koskaan kokeillut miltä kuin lämmin ruumis on. Et sä mukaan opetellut ydinlämmön mittausta? En oo opetellut. Joo, mä voin näyttää sulle. Onko se sellainen, joka laitetaan tonne pakopuskeen? Peräsuolesta mitataan ydinlämpö. Joo. Ei ollut tarvetta. Meitsi on vaan sellainen ekkistolni tyyppi, niin kuin viimeiseen saakka. Oho, on muuten tiukkaakin. Kyllä se lähtee sieltä. Lähtee se. Rusattaa vaan.
Laatikossa rutisee, kaisikossa suhisee. Se on, kun rusakko lähtee rannasta, se on vähän niin kuin hauki lähtisi. Kyllä. Tomppaa saa soittaa hyvin kitaraa. Se soittaa, se on oikein medolika-virtuoosi. Tulkaa kuuntelee Dog Dukesia. Dog Dukes, onko se sun uusi bändi? Joo. Käykää kuuntelee Dog Dukes. Me voidaan myydä hunajaa sieltä, tai myydään hunajaa. Mulla voi tilaa hunajaa. Mulla ei ole enää mikkiä kyllä. Mä heitin sen tohon sisään. Right. Kattokaa, tässä on sitten se Parrar-kokonen, 2/3 Langstroth-kokonen. Ja ne on aivan ääriään myöten täynnä. Onhan se siisti, jos on tällaisia pikkukennoja, niin sit tulee vähän niin kuin enemmän hunajaa, kun ottaa monta tollaista pientä. Tosimiehet ottaa tällaisia isoja mörököllejä täältä pesästä. No niin, kattokaa nyt. Eikö se ole ihan sellainen mikkihiiri, mutta eikö se ole kaunis? Kaunista. Kato. Kyllä tytöt on ollut ahkeria, mitä mietit. Mutta onneksi syöttäjämehiläiset on ollut myös. Hei, tiedätkö mitä tehdään? Meillä ei ole näitä Parrar-kokoisia laatikkoja. En mä tajunnut ottaa näitä messiin. Niin raahaan ne tonne jonnekin eka vähän lähelle. Sitten kun mä saan kaikki putsattua, käytyä läpi yksitellen, niin sit täytät mä. Käykö sulla? Asia kunnossa. Oho. Putsalle Kaunis. siitä vaikka. Eikö se ole kaunis? Oo, ihan Vaikka on tällainen pieni, niin vähän niinku olisi... Kauniimpaa tää on kuin mitä meillä oli aikaisemmin, vaikka sekin oli kaunista. Oho, oli. Siinä ei ole mitään muuta eroa kuin ulkonäkö. Näin on. Onko se vaalea? Niin kuin minussakin. Minä on tosi mukavaa, mutta ulkonäöltään niin hyvä. Kyllä. Otahan siitä. Tällaisia täältä tulee. Sitten jos on näitä Farrar-miehiä, niin nehän vetää tällaisia niin kuin täältä satoja, mutta me vedetään tuollaisia isoja kennoja pääasiassa. Me nyt täytetään, että kyllä meilläkin on näitä tällaisia pikkukennoja. Osataan jos halutaan. Niin justi. Aivan täynnä hunajaa. Kattokaa nyt. Ottakaa mallia, kato. Hyvä mehiläiset on tärkeitä. Se on tämän luonnon monimuotoisuuden ja ekosysteemin kannalta täysin välttämätön otus. No, Suomenkin osuus on monta 100 miljoonaa euroa mehiläisten pölytysarvolla. Mihin mä laitoin sen tuolla? Mä voin heitellä näitä. Sä voit itse asiassa... Pitäisikö mun ottaa toi keissi tästä suoraan niille, kun nyt tulee kuitenkin nyt sen verran paljon. Niin. Joo, no laita siihen, niin ne ei ala ryöstää. Sitten vaihdetaan se tähän lähtee täältä. Ai sä haluat sen no okei. No kun se on oikein kokonen, niin... Ja sit näkee koko ajan, missä ne menee tuolla peräkärrissä. Aivan täydellistä, maailman parasta hunajaa, suomalaista, laatutyötä. Nämä on kaikki naaraita sitten nämä mehiläiset. Että jos mä sanon välillä pojat, mitä sitten pojat on tehty, niin se tulee nauhalta. Nämä on siis kaikki naarasmehiläisiä, mitä täällä on. Nämä on siskoja keskenään. Täällä on myös urosmehiläisiä, mutta tähän aikaan vuodesta ne on jo ajettu pois tuolta pesistä kuolemaan nälkää. Ne on ihan sellaisia, niiden ainoa tehtävä on pariutua. Niin kuin Tompankin. Tompan ainoa tehtävä on pariutua. Mä oon tehnyt sen jo. No sä oot tehnyt, mutta sä teet sitä niin kuin jatkuvaa syötön. Näin se on. Se on kaikki muusikot on tollasia, niin Ehdottomasti. ai että näyttää hyvältä. Ihan täys pesä, pelkkää hunajaa, ei mitään muuta. Niin no. Ei yhtään munaa, ei yhtään tyhjää kohtaa. Tää oli pelkkä. No tässä on sulkuristikko, sen takia siellä ei ole munia. Eli sillä sulkuristikolla me ollaan estetty, ettei kuningatar, eli se kuningatar, eli tämän pesän johtaja ei pääse tänne laskemaan muniaan näihin. Sen takia täältä tulee nyt aivan tajuttomasti hunajaa. Ja kaikille naiskuulijoille, niin mulle ei ole sulkuristikkoa. Sulle ei ole varmaan sulkuristikkoa. Vitsi, limanen jättä. Mä en kyllä tiedä mitä toi tarkoitti, mutta mä oon vähän hidasta tajumaan kaikkea. Niin se on silleen, että mulla ei tuu munia. Anna mulle tänne se. Ai niin, sä voit tätä käyttää. Tätä sanotaan sulkuristikoksi. Ja tämän ainoa tehtävä on estää, ettei kuningatar pääse tänne yläosastoihin munimaan. Näkyykö tää pesä siitä videosta? Voitko sä Tomppa tsiikaa? Näkyy. Ettei se ole liian ylös. No nyt siitä voisi vähän säätää taas, mutta se äsken näkyy kyllä. Joo, mä tiedän, mutta kun me mennään alaspäin, niin... Et näkin taas. Onpa muuten nyt mihin mä laitoin sen savun? Se on tossa. Ihan. Onhan ne vähän vihaisia. Mutta eipä tän haittaa. Sulkuristikko lähti siitä, niin mehiläiset osoittaa, oi vittu vähän mieltä. Nyt pisti siis pitkästä aikaa pisti oikein kunnolla tohon käteen. Oho. Eli siinä näitte livenä. Ai jumakauta se sattuu muuta. Aattele jos nää kaikki pistäis. Mulla olisi päivä täys kyllä.
Kyllä yhdestä kahdesta jo alkaa sen verran masentaa, että pitää ottaa pikku tauko aina vielä. Varsinkin jos pääsee puvun sisälle, niin sit se on. Joo, puvun sisällä se on niinku ehdottomasti kanssa sellainen. Mä oon Tompankaan siinä niinku ihan samaa mieltä. Ja sitten jos ne pyörii tuossa naamalla vihasena puvun sisällä, niin se on sellainen no. Ei vitsi, tää on yksi täyttä. Ui vitsi mitä mökkeleitä Kato täältä nyt tätä. tulee. Tässä ei oo Mikä mitään sieltä muuta. tulee? Mikä sieltä tulee? Sieltä tulee mörkö. Aivan mahtavaa. Tää painaa enemmän kuin nuo isot lahdet. Joo, ihan turhaa on sellainen. Dynamiikan tasaus on ihan turhaa. Kaikkihan se tietää. Oi. Sieltä se tulee. Kaikki tietää, joo. Ai vitsi, että pisti kuule kipeä sijasta tuohon sormeen. Ai vitsi. Veti varmaan juurta myöten pistimme. Nyt on pakko laittaa vähän savuja tonne. Mitä te mua pistelette? Mähän vaan pöllitän ja siellä on kuule, nää menee hyviin suihin. Nää on kitannut tän kyllä niin tiukkaa tänne. Viekö nää hunajat kans tosta? Totta kai mä otan Nyt kaiken. tuolla on toi yksi pesä vielä auki. Missä? Toi ylempi pesä. Mutta eikö se on valmiin, että sinne laitetaan liemi? No mikä liemi? Eihän siinä ole edes ruokinta-automaatti. No se on totta. Nyt on painava. Huhhuh. Kelatkaa mitä tää on tää touhu. Yhdellä kädellä, kato. Mulla alkaa olla vähän sahmeet nää hanskat. Pakko kyllä suki noin meiläisestä toks veke ei tästä muuten tuu mitään. Nyt mä koitan katsoa, että missähän se emo voisi mahdollisesti olla. Tämmösiä, nää on tällaisia pikku mehiläispesiä. No nyt tonne alas saa kaivan täällä punajaa. 5 lootaa ihan täynnä. 40 kiloa loota. Tämmöstä on ai vittu päivästä päivään. Nyt pisti toinen. Oho, mihin laitat mun raudan? Ei mitään haju. Alright. Hyvä, että mä tiedän, missä mun oma rauta on. Ei me tällaista kyllä oteta. Tässä on liikaa avoinna. Siinä on liikaa avoinna. Vitsi. Hienoa hommaa tää mehiläisen hoito. Aurinko laskee. Kuiva satehen. Älä mene niin, että silti sydämeni vie. Siinä tuli pieni pätkä laulua. Tai jotain sen tapasta. Siellä on munittuja ja vaikka mitä juttuja. Joo, kyllä mä jätän tällaiset tänne. Nyt on pakko kyllä vähän marinoida näitä. Ymmärrän. Oot savut? Mikä sieltä? Tänään tulee mörkö. Mulla on mörkö. Oi mikä mörkö. No kyllä tää on pakkohan se ottaa täältä pois. Kyllä on hienoa tää mehiläishoito. Eikö se ookin Toppa? Ne no. Tomppa tyskää. Mä kailan samalla kuin pelastaa itseni. Onnes ne ei kuulu kaikki tonne kameraan. Hyvä. Niin mulla on mikki on tuolla sisällä. Täh? Mun mikki on sisällä. Missi sä? Au. Minä haluan just tänään. Mä oon häiritty sillä, että olla niin. Oli huono olla. Sinne vaan. Aika hyvän näköistä. Tämmöstä tää on. Sitten jos joku on joku sellainen nuori kaveri siellä, että kyllä on hölmöä hommaa toi mehiläisen hoitaja. Ja sitten ne itkee joltain äitiltä ja isältä, että saaks rahaa johonkin mopoon. Niin kuin äkkiä sä maksaisit jonkun mopon tai PlayStation 6 sitten itselle tai jonkun PC. On se jännä juttu, jos ei ilman mitään tekemistä, niin silleen kyllä kelpaa raha, mutta sitten niinku tekeminen ei kelpaa. Tän voisi tehdä ihan kuka tahansa. Vähän aikaa vaan vähän harjoittelee ja seuraa näitä meidän videoita ja ottaa oppia. Tää nyt on tällainen sadonkorjuuvideo, mutta oonhan mä näyttänyt kaikki dynamiikan tasaukset ja niiden jälkipyykit ja kaikki muutkin. Että se on se yksi ihmeellisimmistä jutuista, mitä näiden kanssa tehdään. Ainoa, että se täytyy oppia lukea luontoa, että milloin tehdään mitäkin. Tästä tulisi, se on tuo alaosasta kanssa aivan täynnä. Mä voin tuosta vähän kääntää. Jos sä haluat tämmösiä sulkuun. Kattokaa, se alaosasto on aivan täynnä hunajaa. Mutta tästä me vaan jatketaan. Eli me jätetään sinne 30 kiloa hunajaa ja tästä ladataan sitten vaan uusia pohjuksia sinne. Näitä sanotaan pohjuksiksi, pohjukkeisi, vahalevyllinen tällainen puukehys. Näillä on monta nimeä. Rakkaalla laksella on monta nimeä. Tänne menee nyt tällaisia vähän rakennettuja, ettei niillä mene koko talviruoka siihen, että ne rakentaa vaan nää valmiiksi. Sinne menee. Hyvältä näyttää. Hyvää duunia. Me oltais saatu tähän menee vaikka 2 laatikollista noita
Näitä mihin mä laitoin mun työkalu. En. Väkeä. Mulla on aina vittu kaikki tavarat tuka. Se on mehiläinen, se on tää ominainen tyyn. Se on tippunut tänne. Elikkäs mä en oo tohon vähän, ai vitsi. Tehdään vähän lisää tilaa tolleen, että saadaan tänne. Tää on ihan rakentamaton vahalevy. No se meni siihen. Ai että. Kaikki on tyytyväisiä paitsi mehiläiset. Mehiläiset ei tykkää tästä, että mä häröilen tässä. Sitten laitetaan tää Nuutero Juhan keksintö tähän. Eihän siellä kanna mikään, ei. Noin, sit laitetaan ruokinta-automaatti. Siihen nääkin vähän rauhoittuu. Kumpas suuntaan tää on kallellaan? Mitä se Tomppa sanoo? Onko tää kallellaan tänne vai tonne? Okei. Me laitetaan toi tonne. Tämähän on ihan tää pohja mämmissä. Pohjassa ei saa mämmiä ollenkaan, eli mehiläispaha. Laitetaan vaan mehiläiset pois välistä ja let's go. Se on siinä. Ei ole ihmeellinen homma. Tän osais lapsikin. Ja onhan ne osannutkin, että siskonpojat on vähän käynyt tekemässä ja sitten on tyttäret käynyt vähän tekemässä. Ja on tällaista helppoa kivaa hommaikäiselle. Tossa Tomppa pöyhii viereistä yhdyskuntaa, niin se on aivan täynnä peittosikiöitä, eli talvimehiläisiä. Pakko viedä väli tonne. Onko siellä tilaa? Ei oo. Mulla on tässä tyhjä. Sulla on taas toinen tyhjä. Miltä se näyttää se yhdyskunta? On sairaan hyvä. Ei mitään ongelmaa. Voisi olla ehkä vähän enemmän munia, mutta oli siellä ainakin muutama kenno niinku niitäkin. Tekee homma. Selkeetä. Mä luulen, että mä alan täyttelemään noita ruokinta-automaatteja. Sä voit tän pesän jälkeen edätä tuohon takana olla. Asia kunnossa. Ai niin, tuolla vielä nyt vain. Laatikko, joka on puolikka, parnopoit lataa epana. Okei. Okay. Tässä on tällainen tyypillinen vuototilanne. On laitettu stokkerilievet sisään ja sen saa paikattua tolleen. Ihan laitetaan vaan vuotokohdan reijosta. Se on tyypillisesti sellainen nuurahaispesän reikä. Nuurahaiset on kairannut reijä ja siitä tulee sitten talviruoka ulos. Siihen se lakkaskin koko vuoto. Mä käännän tän kameran nyt tänne viereiselle boksille. Siihen laitetaan kanssa talvisyöttö. Ei sen ihmeempää. Ihan sama juttu kuin näissä kaikissa muissa. Ilman tätä ja pientä säätöä, niin näin selvii näin isona yhdyskuntana läpi talven. Mutta helppojahan nämä on nämä perusjutut. Ei vaadi keneltäkään niin kuin liikaa. Mehiläistarhaajia on Suomessa tällä hetkellä 2500–5000. Tänne mahtuisi 5-kertainen määrä mehiläistarhaajia. Ja asiakkaita olisi niin paljon kuin vaan pystyy hunajaa tekemään. Nyt on rekisteröity näitä mehiläistarhaajia Suomessa vaan joku 2500. Ja suurimmalla osalla niistä on vielä niinku ihan yksi pesää, 1 tai 2 yhdyskuntaa. Tää mehiläistarhaaminen on hyväksi sekä luonnolle, että sitten tästä tulee sivutuotteena myös hyvää hunajaa, maailman parasta hunajaa. Eli mehiläiset on ristipölyttäjiä, ne pölyttää suurimman osan kaikista ihmisten ja luonnossa olevien eläimien ruokakasveista. Tää hunaja on siinä niinku mehiläistarhaajien toimesta niin ihan vaan sellainen sivutuote. Että esimerkiksi monet tällaiset isot ostoskeskukset, niin ne saa tällaisia faunapisteitä ja ne voi vähentää verotuksessa niitä faunapisteitä, jos ne on ottanut jonkun mehiläistarhaajan hoitamaan niitä yhdyskuntia. Eli vähän sama juttu kuin mitä me tehdään Itäkeskuksessa, niin periaatteessa kaikki ostoskeskukset, niin huomio, ottakaa mehiläistarhaajat sinne hoitamaan niitä. Ottakaa mehiläispesiä ja mehiläistarhaajia sinne. Niin siitä on vaan hyötyä ympäristölle ja sitten myös ihmisille, lähialueen ihmisille, ne saa lähihunajaa. Ja ei ole väliä, että onko kaupungin keskustassa vai missä tämä homma hoituu missä tahansa. Et nyt me ollaan täällä erämaassa, koska tämähän on aivan tää Suomen luonto, tällaista et löydä mistään muualta. Tää on niin hieno
niin kasvillisuudeltaan kuin sitten näiden eläimien puolesta, että täällä ei ole tappavan myrkyllisiä käärmeitä ja aurinkoa ei tule liikaa ja on sopiva tällainen kylmäkausi, niin tää on kuin sellainen paratiisi mehiläisen hoidon kannalta. Et vaikka satokausi on lyhyt, mutta se myös pakottaa kaikki hoitajat siihen, että ei käy edes mielessä, että laittaisinko vähän sokeria sinne tai syöttäisinkö sokeria. Tässä muodossa, missä tämä sokeri on tällä hetkellä, tämä on sakkaroosia. Kun mehiläinen imasee sen tuosta ruokinta-automaattien kautta sisäänsä mesimahaan ja vie sen ja tallettaa kennoon, jonka jälkeen ne aloittaa sen kuivaamisen, niin mehiläinen tekee invertaasin siinä. Eli mehiläinen voi päättää, että tehdäänkö tästä sakkaroosista joko fruktoosia tai glukoosia. Ja siinä kohdassa sellaiset valiohunajatestit, jotka testaa pelkästään niin kuin, sitä fruktoosi-glukoosisuhdetta, niin ne sitten hämääntyy. Mutta on tarkkoja testejä, joilla sekin saadaan kiinni. Eli periaatteessa voidaan nähdä, että onko syötetty mehiläisille C4 tai C3-luokan ruokosokeria. Ja tämä on se iso juttu, joka nyt on tulos maailmalla, eli valehunaja lähtee pois. Ja sillä hetkellä, koska suurin osa hunajasta on valehunajaa, sillä hetkellä, kun tämä testaaminen on keinoälyjen puolelta automaattista, niin hunajahinta nousee 10-100-kertaiseksi voi nousta jopa. Aidon hunajahinta. Niin sen takia kannattaa vähän miettiä, että josko sitä ostaisi pari mehiläispesää, kun tää ei ole ihmeellistä hommaa. Tää on mukavaa hommaa. Sä voit nollaa kaikki päivän sellaiset turhat jutut. Ei ole yhtään käynyt mikään some mielessä tässä, kun on tietysti jutellut somea koko ajan. Mutta sellaista täältä tällä erää. Kiitos kaikille seurasta ja tervetuloa myöhemminkin uudelleen. Moi!